Morjes! Mun nimi on Mosse ja tervetuloa Jack & Jonesin showroomille. Me järjestettiin meidän Jack & Jones myymälöissä semmonen skaba, missä pystyi voittamaan itselleen farkut 10 vuodeksi. Ja itse asiassa näitä kilpailuosallistujia oli niin paljon, että me päätettiin sen lisäksi arpoa vielä 2 tämmöistä lohdutuspalkintoa, jossa pystyi voittamaan itselleen vapaa-valintaiset farkut lähimmästä Jack & Jones myymälästä. Tosi paljon kiitoksia kaikille osallistujille. Ensimmäinen lohdutuspalkinto menee henkilön nimeltä Tomi S. Lahteen. Onnea Toni. Toinen lohdutuspalkinto. Voittaja on Saku L. Kotka. Hyvä Saku. Sitten on grande finale. Olette sitten valmiina. Farkut itselleen 10 vuodeksi voittaa kundin nimeltä Sami U. Tampereelta. Tampere! Kiitos Juti. Oikein paljon onnea voittajille ja kaikille ilmoitetaan henkilökohtaisesti